tässä näin. Niin sit toi boksin kuva, niin eikö se oo se sama juttu? Joo. No kun se on just harmaa. Okei. Okay. No en voi tehdä sitä. Nyt tuli joku... Mikäs tuo on? Mikä? Eikö se kerää just noita romui? Tuo on vähän niinku tommonen avaruuspölyimuri. Beef extinguisher wreck. Okei, okay, selvä. Sit se on niinku... Mäpäs luuttaan tuo. Henkkohta. No sitten myöhetetään katoa tuosta nyt taivaalle jettis. Joo. Sitten myöhetetään tuosta jettisonina pihalle ja... Sitten sinne tulee semmonen kargokonteiner, minkä siihen saat. Niin kumpa, mitä? Kato nyt mit... Ai jumalauta, Jari. Niin tuonne mennään. Katoppas nyt. Open cargo. Katoppas nyt. Tuossa. Puff. Tuli tuommoinen kargokonteiner, 218 metriä on muuta. Eikö mä nyt lähden viereen suuntaan, mulla on 52 metriä tähän kargokonteineriin. No niin, tuossa. Näetkö tuolla lukkee nyt Jari tämä? Ei mitään vittua, mihin se nyt hävisi se kargokonteineri? Täällä on takana lähellä tätä... Ottiks joku nyt sen kargokonteinerin tuosta? Starboosteria. Eiku. Tiellä on cargo container. 18 metriä. I am close. Missä sijoit menos? No siis mä tämä on... Tuo traktori yritti vettää just tänne lähelle. Tota... Kun rapalat vedessä, niin säreet ui perästä. No mitä? Missä se on? Ei ku ei mitään. Elää vaivaa pietäs nyt. Näetkö tuossa on tuommoinen nyt tuossa ilmassa leijuu tuommoinen kargokonteiner? Ilmassa leijuu. Oota. Tuossa lukkee Jari tämä. Ei. Näetkö? Fleet. Mun menikäs näin sen kirjoitit? Kato nyt, Jari. Mm. Tässä on leiju. Kato sitä sinun overviewiä. Siellä pitäis leiju tuommonen laatikko, minkä nimi on Jari tämä. Joo, en näe. Mene ottamaan se sisään. Oota. Joo. Open cargo. Noni. Kaikki mitä sen sisällä on, niin otan ne itelles. Selvä. Mitä tohon, mitä ei herran jumala, me ollaan paljon. Vastuttu paljon puoltuun, tiiäks? Samaa sopaa. Sanoiko me Joonas, että laitu sen nauhoitus päälle? Otitko sen nyt ne kamaat siitä? Jari! Jari tämä! Ja ohi ajossa! Ai. Nyt taisi onnistu. Onnistuko? Open cargo.